on oikein hyvää iltaa kun afton. Mä myisin tämän puhelimen netissä, että jos tässä saisi hyvät rahat, niin voisi panostaankin vähän parempaan puhelimeen. En mä sano, että Samsungissa mitään vikaa sinänsä olisi, mutta kun Samsung nyt ei ehkä vaan ole mun puhelin kuitenkaan. Mä sanoin kyllä ensin, että Samsung olisi mun merkki, mutta mä en sit kuitenkaan osta tästä. Että on mulla sitten, jos mä sen Lanttilasta ne kännykät saan takaisin, niin on, kun mähän se sanoi, että 5 mennessä perjantaina pitäisi olla vitriinipaikka tyhjä. Että se vitriini, missä mulla on se 306, niin siellä on varattu se vitriini eteenpäin. Se sanoi, että siihen on 5 tulossa ja seuraava. Tai se tulee 5:30 se niin myyjä siihen paikan päälle. Että se sanoi, että silloin pitäisi 4.5. 4.7. niin pitäisi olla kello 5 mennessä vitriinipaikka tyhjä, kato, kun se sanoi, että siihen tulee jo uusi myyjä sitten. Mä kysyn siltä, että kun mä oon 5, että mä oon silloin 4.7. niin kuin reissussa, että mä en oo kotona, että mitä tehdä. Ja hän sanoi, että ei auta, että se on 4.7. on vitriini oltava tyhjä 5, että siitä ei Lanttila tule puolitienkään vastaan. Niin mä sitten sanoin, että onko mahdollista hakea ne jo torstaina, niin se sanoi, on kyllä, että torstaina voit hakea omaisuudesta täältä pois, että mun pitää kuitata ne siihen kassalle, että mä oon ottamassa ne ja mun pitää allekirjoittaa semmoinen lomake, että mä oon sen myyntivuokran lopettamassa ja sitten ne tuotteet, mitä sieltä ei mennyt ainakaan vielä, ei mitään tuotteita ollut mennyt kaupaksi, niin kaikki saan sitten mukaan, mitä sieltä ei ole mennyt ja ne sanoi, että ensi viikon perjantaina 4.7. niin kello 5 pitää olla vitriini tyhjä. Kun siihen tulee 15:05 tulee jo sitten seuraava myyjä asettelemaan tavaroita, niin se sanoi, että päivää ennemmin kyllä käy, että tulet hakemaan ne pois, mutta viimeistään perjantaina 5 pitää olla vitriini tyhjä, kun 15:05 siihen tulee sitten seuraava myyjä, että se pitää olla sitten se vitriini siinä tyhjänä, että niin se sanoi, että tosta aina käy hyvinkin, että tulet hakemaan ne, niin saa vähän ainakin ajoissa pois. Mä käyn hakemaan ne silloin tosta pois ne vitriinituotteet, niin kun perjantaina me ei olla täällä, kun me ollaan vasta joskus iltamyöhään takaisin. Niin se ei käy, kato se perjantaina se haku niiden sieltä pois. Mä voin hakea niitä tavaroita tai niitä myyntituotteita pois perjantaina, kun me ei olla täällä, kun me tullaan vasta iltayöstä takaisin, kato, kun niin ne kerkiää sillä aikaa, kun ollaan reissussa, niin kerkii se myyntiaika loppua. Niin se pitää hakea torstaina. Se sanoi se myyjä, että voit tulla jo siinä torstaina, että käy hyvinkin, että he kirjaa sinne torstaina, että mä oon hakenut ne pois.